Tervetuloa kaikki vihdoin ja viimein NHL 18 Franchise Moden pariin. Ja tätä on itse kukin odottanut. Tänään on vihdoin ja viimein se julkaisupäivä pelille ja nekin, jotka ei sitä Early Accessia ole hommannut, niin pääsee liikenteeseen pelin myötä. Ja me aloitetaan, totta kai, meidän nimitetty chairman siellä. Ja joukkue, millä lähdetään liikenteeseen, niin voi olla monelle yllätys. Mä sanoin ennen aloittamista, että me ei luoda joukkuetta, mutta niin siinä sitten kumminkin kävi, että siellä kommenteissa sitä pyydettiin, että lähes sillä 32 joukkueen expansion draftilla liikenteeseen. Sillä lähdetään. Honolulu Hawks tulee olemaan meidän joukkue. AHL-joukkue, mä en tiedä miten toi käytännössä toimii, koska tuolla joukkueen luonnissa sitä mä en sit AHL-joukkueesta nähnyt mitään. Joku voisi mua valaista asian tiimoilta, mutta Honolulu Hawks, haluatko mukauttaa laajennusjoukkueiden AHL-joukkueita? Okei, mitä tää tarkoittaa käytännössä? Okei, täältä pystyy sen tekemään. No totta kai. Mä tein tähän näin meille AHL-joukkueen, niin palataan sitten asialle uudestaan. No niin, en hirveesti käyttänyt aikaa tohon AHL-joukkueeseen. Albuquerque Aces on meidän joukkue tuolla AHL:n puolella ja Honolulu Hawks meidän oma yhteistyöjoukkue St. Louis Blues. Ja St. Louis Notes siellä. Mut lähetään näillä, eli meillä on Honolulussa NHL-joukkue Havaijilla ja Alaskassa Albuquerqueissa on sitten AHL-joukkue. Näin mä sen jotenkin ajattelin. Miten sitä katsotaan nämä asennekokoukset? Ei, mä en niistä tykkää. Määritään huolehtiinko etekaalien automaattisesti vapaiden pelaajien kiinnityksestä käyttäjien joukkueeseen? No ei, hyväksy muutto. Mä haluun sen, mutta ensimmäistä talousasioita jo ei. Määrittää tekoälyn aktiivisuuden kokoonpanoisi hallinnassa. Ei. Joo, totta kai noi potkut on päällä. Vai pitäisikö? No joo, annetaan olla potkut päällä. Tarkoitus olisi totta kai tällä Honolululla nyt mennä mahdollisimman pitkälle, mutta tarkoitus on myös se, että mä haluaisin voittaa jotain. No noin säännöt ja asetukset voi olla, minä muokkailen niitä sitten tulevaisuudessa. Me ollaan läntisessä konferenssissa keskisen divisioonan joukkue. No, pidä palkkakatto käytössä totta kai. Tarkoitus oli alkuun, että mä en olisi tätä lähtenyt tälleen laajennusdraftilla liikenteeseen, koska mulla ei oikeasti ole hirveästi käsitystä näistä pelaajista. Jonkun verran NHL toki seuraa, mutta niinku, antakaa anteeksi, jos täällä tulee pahojakin mokia, mutta lähdetään siltä kantilta liikenteeseen, että tää ei ole niin vakavaa. Ja jos jotain kummallisuuksia siellä on, jotain ideoita teillä tulee, niin kuin mä sanoin NHL 17 puolella, niin kertokaa, antakaa kommentteja, mitä muutoksia, mitä uusia juttuja pitäisi tehdä. Niin mä sitten sen mukaan muokkailen omaa tekemistäni ja tää pitää olla meille yhteinen matka, yhteinen ura. Vaikka minä tätä pelaan, niin teillä on vaikutusvaltaa myöskin tässä. Joo, nää on sen verran, jonkun videon on tuolta kattonut, että täällä on aika paljon on tää valikot pikkasen on muuttuneet erinäköiseksi. Omistajan neuvottelut ehdota seuran muuttoa ja halukkuus muutto on korkea, tyytyväisyys on mahtava. Katsotaan. Budjetti. Mennään tuonne seuraan yleiskatsaukseen. Joku oli
Tyytyväisyys areenan tasoon. Siihen ei päästä tuolta. Miksi ei? Miksi ei päästä sinne? No. Annetaan toi nyt olla ja edetään sinne laajennusvaraukseen. Palkkakatto 75 miljoonaa, palkkojen alaraja 55. Vegasilla on siellä 14 vuoro. No, mennään eteenpäin, katsotaan. Käytännössä katsoen kaikkien huomisessa laajennusvarauksen tekemäsi valinnat määrittävät, miten seura pärjää ensimmäisenä vuotena. Pidä valintojasi tarkasti silmälle niitä tekevät fanitkin. Okei. Lähetään siis katsomaan, mihin mitä pelaajia me sieltä saadaan. Laajennusvarauksessa. Joo. Ketäs täällä on Anaheimillä ottaa? Ai, kun näyttää hyvältä. Sieltä olisi heti mahdollista napsia. Heti mahdollista napsia tuo Vatanen riveihin, mikä olisi hyvä. Yves Mason Vermeet. Mites maalivahit? Bernier, Enruutto, Karski, Häkeet. Kyllä mä luulen sit kumminkin, että se on se Sami Vatanen, mikä me halutaan tuolta. Shen olisi Arizonalla. Mites Arizonan maalivahit? Nyt mä haluun sen, että mä haluun ihan hyvän maalivahin meille joukkueeseen. Se on ehkä se ensimmäinen prioriteetti. Käydään nämä joukkueet läpi ja katsotaan, kuka olisi se maalivahti. Maalivahti, kuka me saatas joukkueeseen. Nilsson ehkä ei. Kälkärillä ketään. Mike Smith olisi ihan ok. Ihan ok aloittava maalivahti. Karolaina. Onneksi tässä ei ole aikarajoitusta, niin saa ihan rauhassa katsoa. Cam Ward. Ehkä ei. Toki se olisi pikkasen nuorempi. Forsberg, Laskerud. Ei. Ei Chicagostakaan. Mites Colorado? Coloradon Smithi on sielläkin, ei. Coloradokaan on hyvä. Columbus. Saataisko Joonas Korpisalo? No, Joonas Korpisalo olis. Siinä on tietysti nuori maalivahti meille ottaa. Eliitti keskitason potentiaali. Korpisalo voisi olla meille yksi mahdollinen maalivahti joukkueeseen. Mutta se ei ykkösmaalivahti missään nimessä ole. Kari Lehtonen, Antti Niemi, ei, ehkä me ei noista lähetä sitä ykkösmaalivahtia. Toki pitää katsoa tuo Columbus, olisiko siellä ollut fiksumpaa kaveria. Howard aloittava, ehkä ei. Niin katsotaan, onko täällä olisiko täällä Jack Johnson. Se olisi ykköspakkipari, aika hyvä tolle Vataselle kaveriksi. Sillä on 4 miljoonaa sopimusta jäljellä. Aika jännä, että se on 1+1 tehot. Vaan, ja nämä on varmaan pudotuspelitehot nyt viime playoffeista. Olisiko tuo Jack Johnson kumminkin se... Pidetään se niinku mielessä. Pidetään tuo Jack Johnson mielessä. Missä me oltiin menossa? Edmonton. Mä luulen, että tähän videoon ei muuta mitään muuta saada tehtyä kuin ehkä tää joukkue kasaan. Tästä tulee pitkä video, mutta niistähän ne tykkää, että Jussi Jokinen olisi Floridasta. Edelleen Reimer. Reimer voisi olla pitkä sopimus, ei hirmu paha sopimus.
mutta vaan 81 toi. Tässä versiossahan overallit on tullut alaspäin aika huomattavasti noilla maalivaiheilla. Ylipäätänsä pelaajia, Zatko, Campbell, en tiedä. Jotenkin joku sanoi, että realistisempaan suuntaan on mennyt noi overallit näillä pelaajilla. En tiedä sitten todellisuutta, mitä mieltä te ootte, ketkä on jo peliä jonkun verran kerennyt pelata tai katsoa videoanmontoja. Ei. Mä alan kallistua. Katsotaan mennä eteenpäin, mitä täällä vielä on. Jaroslav Halak. 4 miljoonaa, 2 vuotta vaan. Nyt siellä oli suomalainen Gibsonikin. Onko Rangersilla tarjota meille maalivahtia? Ei näköjään oo. Rangers Nashville. Mikä Nashville maalivahtitilanne on? Siellä olisi kans Ekholm top 4 pakkina. Aika hyvä. Ja Salomäki saatais sieltä. Masanec, ei. Ei ole maalivahteja, ei. New Jersey Devils. New Jersey Devils, Kincaid Wedgwood. Ottava. Condonikin voisi olla täyte aloittelija. Ai. Hankalaa on yhden maalivahin, hyvän maalivahin löytyminen. Toki näitä joukkoitakin täällä on aika paljon, mitä selata. Noivirt, aloittava maalivahti. 2,5 miljoonaa 3 vuotta. 82. Toi voisi olla ihan hyvä shoutti toi Noivirt. Toi Noivirt, ai me ei päästä tota kautta. No ei tietenkään päästä sitä kautta. Missä me oltiin menossa? Pittsburgh. Ei maalivahteja. Okei. Okay. Tää on tyhmä muuten, kun tää menee aina tonne alkuun. Joka varaus pitäisi tehdä uudestaan. Dell. Ei. St. Louis Blues. Bluesilla olisi muuten Lehterä. Tulee Carter Huttonin näköjään. Carter Hutton näköjään siellä valittavana maalivahtina. Ehkä me ei ehkä sitäkään haluta. Tampa Bay. Budaj. Kudlevski McKenna. Pyh. Aika huonoja valittavia maalivahtia täällä on. Muutama toki on löytynyt semmonen. Ei, Tampa Bay just katotti. Ja nyt kun mä panen. Tää on ihan tyhmä. Tossa oli heti löytyy parannuksen paikka. Miksi sen pitää aina heittää se tonne alkuun? Poil on näköjään puolustajista sielläkin. McKelney, Sparks, no ei löydy. Ei löydy näistä. Vancouver, onko siellä? Olisiko siellä? Ryan Miller, 3-6 vuosi ja 6 miljoonaa, ei kiitos. Ei kiitos. Capstalsi, Sateenkirkki olisi siellä hyvä puolustaja jälleen. Puolustaja Grubauer. Vuosi jäljellä aika pienellä sopimuksella. Että se. Ja Winnipeg viimeisenä. Mä en luule, että täällä on yhtään. Puolustajia näyttäisi olevan hyviä. Hutchinson, Paveleet, Hutchinson. Se on joko Noivirtti tai sitten se on se. Missä se oli? Oliko se Buffalossa Miller? Ei kun täällä oli Nilsson. Missä se Miller oli? Oliko se Arizonassa? Ei, täällä oli Johnson. Missä se Miller nyt oli? Oikeesti. Mikäs muuten Anaheimin maalivahtitilanne on? Tällaista Bernieria. Missä se Miller oli? Ei sen mun Bostonissa ollut. Kupoudin oli tuolla. Buffalo. Nilsson edelleen.
Kälkäri. No nyt ruvetaan etsiä sit sitä maalivahtia, joka jo äsken oli. Mike Smith oli täällä. 3-5 tosin. 3 vuotta. Mike Smith. 83. Toi aika kova. Missä se oli sit se toinen? Se oli se... Ryan Miller, 3,6 miljoonaa. 1 vuosi. Paljon sillä tota... Paljon sillä oli sitä sopimusta jäljellä? 3 vuotta. Kyllä me toi Smith otetaan. Ykkösmaali vahiksi. Sitten lähdetään vaan kattelemaan Arizona. Luxen. McBain, 7 pakki. Tää on 6 puolustaja. Tinordi. 1 vuosi sopimusta jäljellä. Kodet. Nää alkaa sitten olla niin huonoja. Burmistrovi. McKinn. Shane Down 40-vuotiaana olisi vielä vapaa. McKinn ei olisi pahaa. Minkälaiset ne edellinen kaos sillä on ollut? 72 matsia vaan ylhäällä. Aika hirveät miinukset. Sillä alemmissa kentissä. Joo, Jamie McKinn. Ja mä lähden tosta McKinnistä nytten Arizonan osalta. Bostonista. Tää on just tää paha puoli, kun näitä ei tunne näitä pelaajia. McQuaidilla olisi aika halpahko sopimus. Puolustava puolustaja, isokokoinen kaveri. Top 6 pakki, varmaan voisi kehittyä vielä jonkun verran. Lähdetään siitä liikenteeseen. Buffalo. Tyler Ennis. Deslauris. Connor O'Reilly. Onko tää Connor O'Reilly? Connor O'Reilly, Cal O'Reilly. Pouli. Nyt taas sitten Justin Falki. Justin Falkista mä oon aina tykännyt puolustajana. Puolustajatyyppinä on tommonen aika hyvä puolustava puolustaja. 2 vuotta ja aika halpa sopimus. Otetaan se. Nyt meillä on niinku puolustajia alkaa kertyä, niitä on tässä aika hyvin. Stepniakki muuten hyvä, mutta toi ikä on jo noin paljon. Nestrasilista on kuullut, että on aika hyvä, hyvin kehittyvä kaveri, niin otetaan se. Chicagosta toivottavasti saadaan... Kukahan täältä? Pokka olisi tietysti. 1 vuosi, halpa sopimus. Puolustaja. Tarvitaanko me käsittää Rasmusseen? Sentteri Dennis Rasmusseen. Ison kokoinen kaveri. Ihan hyvä on tota... Laaspäin. Neloskenttään. Tää varmasti voisi olla ihan hyvä. Hyvä ja alivoima niin kuin pelaaja. Tomas Jurkko myöskin. Näillä vuodet molemmilla kanssa sopimusta jäljellä. Mites toi Kruger neloskenttään? No tää olisi aika optimi semmonen puolustava hyökkääjä. Optimi puolustava hyökkääjä 3 miljoonaa. Otetaan toi Kruger. Coloradosta. Täältä saa varmaan jonkun hyvän nuoren pelaajan. Feindrich Vierci. Vierchioh, aika oudo nimi. Patrick Vierchioh, kiekollinen puolustaja, 26. Okei. Okay. Paljon puolustajia. Sitten toi Nieto, on taas vuosi jäljellä sopimusta. Söderberg, top 9 hyökkääjä, 3-1-4 vuotta. Se on just kirjoittanut uuden sopimuksen. Kolmoskentän hyökkääjä.
Pourquoi-poikia on parikin kappaletta. Sitten Andri Hello. Golubev. Määt Nieto. Tää on just tätä hankalaa. Top 6 pakki todennäköisyydellä. Miljoona yksi vuosi. Erik Jelina. Miten tää on pelannut? 27 matsia ylhäällä. Aika hirveesti. Barbiello, seiskapakki. Tää olisi niinku keskitason top 6. Sama ikäisiä, sama overall, toisella on vaan noin paljon huonompi sopimus. Tietää, että tää on selkeästi parempi. Tai että, no, tästähän voi tulla top 4 myöskin, jos kehittyy. Otetaan se. Meillä on niinku... nähdäänkö me kaikki? Kaikki pelaajat. Ei. Yksi keskari on valittu. Vasemmalle ei ole ketään. Oikealle on 2. Puolustajia on jo 4 ja maalivahteja on se 2. Tästä Dallasista. Dallasista ei varmaan puolustajaa oteta. Tuo Russelli oli ainakin MM-kisoissa viime vuonna ihan hyvä. Saatais vähän eurooppalaista verta ranskalaisena pelaajan muodossa. Uratilastot, NHL 60, no toi ihan hyvät tehot, rangaistusminuutteja paljon. Mutta toi on semmonen rouhia-tyyppinen kaveri. Hyvä puolustava pelaaja, otetaan Rusella. Se voisi olla sinne alempiin kenttiin ihan hyvä ja saada eka vasenlaiturikin sinne. Abdelkader olisi toinen täältä, tai Darren Helm. Tai Darren Helm. Tangardi. Miten sitä tota... Miten tää lausutaan? Frk! Frk! Ihmen nimi. Martin Frk! Maalitykki. F. Näyttää aika heikolta. 2-3 tosi vaan. Glendingi oli meillä viime vuonna... Tai viime NHL 17 Kälkärissä oli ihan ok. Mä en taas halus mitä puolustajaa ottaa. No Abdelkader ja Helmin sopimus järjettömän pitkiä. Tuolla on tosi 5 vuoden sopimus tuolla Darren Helmillä. Mutta tää olisi ihan hyvä. Otetaan se. Palkkakattoon on 46 miljoonaa ja meillä on 28 käytetty ja me ollaan vasta kolmasosa hommattu. No joo, se menee siinä ja siinä. Muutama halvempi sopparilla oleva pelaaja pitää täältä nyt sit kaivella myöskin. Ja varmaan se kolmos maalivahti. Kryba voisi olla ihan hyvä pakki. Desjarnaa. 25 on tuolla. Iiro. Pakarisen Iiro. Österle. Top 6 pakki. Mitä sellainen Jordan Oesterille? Kiekollinen puolustaja. No joo. Vasenkätinen. Musil. Tuo on niin aika alhainen tuo overalli tuolla, mutta tosin niitä on puotettu myöskin. Top 6 hyökkääjä. Pitlick. Oikea laituri. Onks tää pelannut yhtä NHL:ssä? 31 matsia viime vuonna ihan decent. Sitä edellisellä ja sitä edelliselläkin kaudella on pelannut. Voisiko tuo Pitlick olla meillä vaan Hendriks? Hendriks on aika vaan. Pitlick on vielä... Se onkin yksi vuosi vaan tämä sopimus. Täällä on kaikilla näköjään vuosisopimusta. Totta kai Puljoon olisi tietysti, mutta sillä on 4 miljoonaa tätä sopimusta rasitteena. Mutta joku me tarvittaisiin sinne ylempiin kenttiinkin. Tää on kans taas sinne alempiin kenttiin oleva kaveri. Letestu hyö sentterin paikalle.
No tää ei paha sopimus, olisi 2 vuotta. 3-2. Pienikokoinen kaveri. Vaikee. Jätetään toi joukkue vielä käyttämättä. Otetaan Florida. Täältä tietysti Jussi Jokinen iskee silmään mulle. Mulle aika vahvasti semmosena liiderinä meidän joukkueeseen. Tosin toi 4 miljoonan palkka iskee myös silmään aika kovasti. Petrovikki voisi olla ihan hyvä top 6 puolustaja. Olisiko täällä jotain nuorta kaveria, semmoista mikä voisi. Demers tietysti. Demersin sopimus ei. No en tiedä, on. Top 4 pakki, kakkospakki pari, niin siitä saisi ihan hyvän puolustajan. Mutta edelleen tuo 4 miljoonaa. 4 miljoonaa vähän kummittelee. Siinä olisi vuoden vanhempi Kindle, mutta on taas sen verran huonompi sitten. Ja Demersistä ei tarvitsisi huolehtia heti. Heti kun sillä on noin monta vuotta tuota sopimusta jäljellä. Otetaan se. Otetaan se. Mä luulen, että meidän puolustajatilanne alkaa olla. Meillä on nyt 5 pakkia siellä. Vatanen, McQuaid, Falk, Vine. Mä sanon aina, että varmaan Weinrichiksi ja Demersi. Aika semmonen ok kattaus puolustajia. Täältä saisi yhden Alex Martinezin. Hei, mä kyllä teen nyt niin, että mä otan Alex Martinezin tosta ja mä en ota täältä Demersiä, koska ei mitään järkeä ottaa. Saanko mä sen pois? Poiston varaus, noin. Katsotaan uudestaan tää. Mikäs täällä on maalivahtitilanne? Raimer. Retoperra. Ehkä me ei tuolta maalivahtia katsota, me katsotaan jostain semmonen kehittyvä kaveri sinne maalivahiksi. No olisiko toi Repik mitään? 2 kasina. 7-4. Ei tää kyllä. Ei oikein oo hyvä. McKenzie. 3-6 sentterin paikalle. Mä ei lähetä niin vanhaa joukkuetta rakentaa. Ei täällä oikein oo. Regner tietysti. Scarbossa. AHL top 6 hyökkäjä ei. Täällä ei ole potentiaalilla olevia kaveria kyllä hirveesti. Mä luulen, että otetaan tämän Repik siihen nyt tälle haavaa. Mitäs Minnesotasta on meille tarjoa? Jason Sucker. Suikkeri. En rupea tässä miettimään. Mä otan Suikkerin meille vasemmaksi laituriksi. Se on sinne ylempiin kenttiin. Hyvä. Andrew Shaw olisi yksi mun lemppareista. Nesterov. Jotain nuorempaa verta voisi katsoa. Tossa, no Andrew Shaw ei olisi vanha 2-5. 6 vuoden sopimus 3,9 miljoonaa. Me ollaan ihan siinä kintalla muuten, että me ollaan palkkoja käytetty 35 miljoonaa ja 39 jäljellä. Me tarvittaisiin keskushyökkääjä ja oikeelle meillä on tämän jälkeen kaikki puolustajia melkein. Donald, toika ei olisi paha. Philip Donald. Mä en ole kuullut tosta kaverista yhtään mitään, niin otetaan se. Saataisko mennä täältä Edmontonista joku, niin se ei aina hyppäisi tonne. Mikä Edmontonin maalivahtitilanne? Gustafsson Broissoit. Ei mikään hyvää. No täällä olisi toi Bouillon 4 miljoonaa. Desjardins. Tuo Bouillon on siitä parempi, että sillä on. Mä en haluaisi niinku ensi kesänä uusia kaikkia sopimuksia sitten. Fein. Niin. Katsotaan, otetaan se. Tästä mun siili tuolla. Österelle olisi kyllä toisaalta top 6 puolustaja.
Pitlikki top 9 hyökkääjä. Hendriks. Jompi kumpi, se on Puljoon tai toi Pitlik. Pitlikistä varmaan tulee parempi. Tätä on toi Pitlik. Islanders. Mitä täältä löytyy? Täältä löytyy top 4 pakkia. Calvin DeHaan. Mikä tää on? Travis Hickey vai Thomas Hickey? Hyvä, kun mä osaan noin nimet niin hyvin. Mut me ei varmaan maalivahtipuolustajaosastolle täältä haeta mitään. Me tarvittais varmaan selkeä ykkössentteri. Täällä ei kyllä tarjota sille osastolle mitään. Shimera Kulemin. Hirveetä noin palkat noin. Clutterbuckin sopimus, 3,5 miljoonaa. Ei paha. Ei paha, ei paha. Joudutaanko me sitten kumminkin ottaa joku Thomas Hickey sinne puolustukseen? Tuolla sitten tietysti Quinn. 7,3. Aloitukset on vähän turhan matala. Kearns, Holmström, Bolton. Ei täällä oikein oo. Gionta. Taas on se vuosisopimusta. Bernier, Steve Bernier. Me rakennetaan joukko, että missä on tota neloskentän pelaajia aika paljon. Ryan Pollock. Kehityskelpo, top 6. Tää top 4 pakki pieni. 2-2. Tää on toi. Otetaan toi puolustaja nyt kumminkin tohon. Krabner. No täältä saatais ykköskenttää ainakin vasen laituri selkeästi. Toinen olisi toi Brandon Piri tuolla. Tai sitten tota pömppeli. Fast. 7-7, mutta toki yksi vuosi jäljellä. Jesper Fastilla. Tää osaisi laukoa, tää voisi olla ihan hyvä hyökkäjä. Paljon se, miten se viime kaudella pelasi? 6 maalia, 15 syöttöä. Sitä edellisellä kaudella 10 plus 20. Miten se Grabner on pelannut? Tässä vähän kokeneempi. Tämän mukaan kolmoskentän kaveri. 27 maalia viime kaudella. Siihen nähden ihan hyvä kaus. Mikä niillä on ikäero? Niillä on 4 vuotta. Mä luulen, että toi Fasti kumminkin kehittyy. Mutta se on taas semmonen pelaaja, että niinku joutuisi heti sopimukseen sarvaa uuden. Haluuko minkä verran sitten? Grabner top. No Grabnerilla olisi 2 vuotta. Otetaan Grabner. Nashvillestä saatais se Salomäki. Järnkruuk. Watson jakin mä viime franchise-modessa jo katoin. Miten Salomäki? Alin 6 hyökkääjä. Salomäelläkin 2 vuotta sitä sopimusta vielä jäljellä. On tommonen neloskentän työmyyrä. Varen työ aika kallis. Ekholmilla olisi hirmu sopimus. Mitkäs näitten maalivahit oli? Näitä oli vaan ton Masanekki. Järnkruukki. Kalle Järnkruukku. 25. Tääkin osaisi olla. Otetaan Järnkruukki. Otetaan joku ruotsalainen sille. Se on meidän viimeinen oikea laita hyökkää. Ja sitten meillä on kaikki oikea laita hyökkää. Hommattu. Eli oikealle ei tarvi ketään kattoa. Teidempi olisi voinut sinnekin olla ihan hyvä. Täällä ei taas oo sitten. Yllätys, täällä on sitten puolustajia ja oikeanlaita hyökkäjiä, ketä on tarjolla. Kincaid, Wedgwood. Kincaid ei olisi paha, mutta se on vaan jo sen verran iäkästä. Ehkä mä sitä ei. Proud. Proud voisi olla ihan hyvä sinne
pakin paikalle. Iso kokoinen puolustava puolustaja. Joo, otetaan Proud. Puolustajia tarvitaan vielä pari kappaletta. Mikähän meillä on tilanne? Vasemmalle tarvitaan. No tossa olisi MacArthur heti. Tai centerin paikalle toi Zingeli. Burrows olisi kans Zingeli. Zingeli voisi olla ihan hyvää. Zingeli voisi olla ihan hyvä nuori kaveri, 25. Tai nuori ja nuori, nuorehko kaveri. Mikäs täällä olisi maalivahtitilanne? Condon. Condomi voisi olla ihan hyvä maalivahti meille. Se on noitte no ei varmaan noitte ykkönen, mut... Meillä on 32 käytettävissä, 10 pelaajaa tarvitaan, että se on niin 3 miljoonaa per pelaaja saadaan käyttää. 3 miljoonaa per pelaaja. Me tarvitaan senttereitä, eli me otetaan toi Zingeli tosta nyt sitten. Philadelphiasta oikealle, vasemmalle saatas. Me saatais Ratko Kudas myös puolustajaksi, mikä olisi aika hyvä puolustaja. Meidän puolustajista mä en ole ollenkaan huolissaan. Meillä on ihan hyvä kilpailukykyinen puolustajaryhmä kasassa. Kuka tekee meidän maalit? Siitä mä oon eniten huolissaan. Noivirtti olisi ihan hyvä kakkosmaalivahti, mä luulen. Tai sitten otetaan toi Stolarsi tosta. Stolarsilla vaan vuosisopimusta jäljellä. Me ei Noivirttiä ehkä tarvita. Meillä on siellä Korpisalo eliittipoteen. Mutta se Korpisalokin tietysti. Jos me otetaan Noivirtti, niin Korpisalon tilalle voitaisiin sitten ottaa joku sieltä. Jotenkin haluaisin sen Korpisalon, mutta Noivirtti. Tämä Korpisalo voi olla se kakkosveska, mutta tarvitaan joku nuori kaveri sitten. Siis oikeasti nuori kaveri kolmosveskaksi sitten. Pitäisikö mun ottaa tuo Kudas, me saadaan yksi pakki lisää. Sellaista 3 miljoonaa ja 4 vuotta otetaan. Ja me ei olla lähelläkään vielä loppua. Daily olisi täällä kans, sitä mä nyt en ota. Chris Kunitz. Olisi Kühnhakeli. Tuolla top 4 pakki potentiaali Puljotilla. Derek Puljot. Hyökkäävä puolustaja alku. Osaa jo laukoo aika hyvin. Voisiko tuo olla? Sillä on se vuosi sitä sopimusta jäljellä. Meillä ei ihan hirveästi tommosia tosi nuoria kaveria. Ne Kühnhakelia me ei nyt saada, kun meillä on oikeat laiturit täällä. Olisiko täällä sentteri ja Kunitz olisi täällä sitten tonne, sillä on vaan vuosi sopimusta jäljellä. Sitten noin aina puolustajia. Mitäs täällä se maalivahti? Ei ollut joo. Kyllä mä luulen, että se on toi... No ei se Piersi, ei se ei kyllä ollut. Piersi se ei kyllä ollut. Se oli se Puljotti. Puljotti. Sentterin paikalle tarvittais joku Karlsson Tierni. Tierni voisi olla, toi ikä on ihan hyvä, Christiani. Aloitukset on vähän niin ja näin, muuten aika lailla hyvin 80 päällä kaikki melkein. Meillä ei edelleenkään se ykköskenttää ole sitä, mutta se Melker Carsoni olisi tossa. Aloitukset 60, no tota ei ainakaan oteta. Oi. Mikäs näillä oli maalivahtitilanne? Oliko täällä Dell? Vanhoja kaikki. Otetaan toi Tierni. St. Louis. No Lehterä olisi täällä. Lehterä olisi ihan hyvä sentteri. Mutta mä... hyi. 4,7 miljoonaa. Hyi. Mites toi Sopotka? 3,5 miljoonaa. Silläkin ihan kauhea sopimus. Ihan kauhea sopimus tuollakin. Sopotka on kumminkin tehnyt.
No ei maaleilla on mässänyt kyllä NHL:ssä. Kokenut kaveri. Brodziak. Tää olisi sinne. Jos haluttaisiin semmonen puolustava joukkue rakentaa, niin Kyle Brodziak olisi sinne ihan omiaan. Pääjärvi. Tämänkin potentiaali on vähän mennyt. Sitä hehkutettiin silloin, kun tää kaveri tuli hyvänä. Hyvänä maalintekijänä, mutta miten se kaudet on mennyt? Viime kaudella 13 pinnaa, sitä kaudella edellisellä 9, sitä edellisellä 1, tuolla 16, 34, varmaan tää on tulokaskaus, oisko. Mutta on niinku, ei hirveetä oo esittänyt. Agostino ja Agostino. Eli Rati. Petteri Lindblom. Lindbohm. Olisi tuolla myöskin. Jaskin. Top 9 hyökkäjä. Dimitar Jaskin. No, tää osais kyllä laukoa. Tää. Onks tää tehnyt mitenkä tehoja? Aika vähän. 7-7. Top 9 hyökkäjä kumminkin. Scotty Upshaw olisi siellä, Lehterä, Portuzzo. Lehterä olisi tietysti varmaan meille se ykkössentteri. Top 9 hyökkäjä olisi myös tuota Sobotka. Tarkka tuolla on suuri. 5 vuotta ikäeroja, joo. Otan toi Jaskinin. Tampa Bay. Mä luulen, että me joudutaan vähän kattelemaan vielä noita kenttiä. Dodgin olisi aika kovaa tuossa. Dodgin olisi tuossa aika kovaa. Tai Kökkö. Kökkö olisi toinen hyvä. Meillä on puolustajat täynnä. No nyt kaksi nuorta hyvää puolustajaa olisi täällä. Vasuurit on täynnä. Me tarvitaan yksi maalivahti ja yksi sentteri. Maalivahti ja kenties Budash. Kudlevskis voisi olla. Miten Toronto? Miten täällä maalivahti? McKelni. No Sparks voisi olla. Sparks voisi olla tommonen varjaa maalivahti. Kumminkin 7-3 ja 2-3. Mitäs? Niin, no Grubauer olisi aloittavana 8-2-5. Aika kova. Milleri, Bachmann. Ja siellä Winnipegissä ei ollut. Siis mä otan ton. Siis meillä on 3 maalivahtia, mä tarvii yhden pelaajan. Miksi täällä on näitä joukkoja on vielä 3 vapaan? 4 itseasiassa. Mä tarvii 4 pelaajaa. Mut mulla on vaan, no joo. Siis mä, saanko mä ton otettu? Saan. Hyvä. Torontosta, niin me tarvitaan se yksi sentteri. Mistä me se sentteri saadaan, niin Boyle olisi aika hyvä. Se on niin kuin parhaita oikeastaan noit, mitä on ollut, niin senttereit. Jostain se on revittävä se sentteri. Kille, Gaunch, Dorset. Boucher ei olisi paha. Boucher ei oikeasti olisi paha. Niin kuin tälleen päällisin puolin. Reed Boucher, maalitykki. Osaa lauko kyllä aika hyvin. Otetaan se. Kuka me Winnipegistä? Saisiko täältä se sentteri? Ei, puolustajia vaan. Kopp parhaana tuolla. Männe aika huonosti tämä. Me löydetään kaikki muut, me paitsi että ei noita.
Ei noita sentteriä. Miten sitä Sean Matisse? Se voisi olla. Torontosta. Sitten joudutaan jostain. En tota Boyle ehkä ottaisi tuohon ykköskenttä. Josh Levaux. Brown. Connor Brown. Tämäkin on siellä niinku kolmoskenttään. Griffin top 9. Seth Griffin. Toi vois olla ihan hyvä. Mä pystyn ottaa se hyvä. Mut mä tarvisin oikeestaan... Mites mulla? Meillä on 10 pakkia. Joku puolustaja voitais ihan hyvin luopua. Täällä on näet... Kenestä me luovutaan? Brautti. Saatisko me täältä sentteriä? No taas ihan keskushyökkäinä. Ei. Gianta. Queen Holmeston Kyns. Ei. Danal tuolta on se paras sentteri. On nättinen olisi siellä muuten kans. Joo. Hansal. Sillä on vaan vuosta sopimusten jäljellä. Daud Andreoffi, ei. McKenzie, Sutterhodge. Täältä ei ollut muuten Marsisauttia vissiin vapaana, Jussi jokin oli. Joo, Repiikin mä otin sitten. Letestu, ei. No Desjardins oli siinä kintaalla, mutta sekin... Street, ei. Morin. Sedlak, Schroeder, Söderberg, Kruger, no Kruger oli se paras täältä, Brown, Stajan, Vei Hamilton, ei, Grant, O'Reilly, ei, Moore, vanhoja on noja kaikki. Richardson, minkälainen tää on? Brad Richardson. En tiedä, kun tääkin on taas sinne kolmoskenttään vaan. Vermette, Thompson, ei. Jostakkaan täältä olisi niinku revittävä. Meillä ei periaatteessa niinku joukkoissa ykkössentteriä ole. Beagle. Jay Beagle. Tää nyt tietysti kans olisi niinku kolmoskentän pelaaja. Kolmoskentän pelaaja, mut tääkään nyt ei pahaa. Kukaan me muuten otettiin näiltä? Ollaanko me otettu ketään? Ei. Olisiko se Beagle sitten? Tuosta nyt on Krawak. Tyler Krawak. No ei, tuota on Beagle. Ah niin, joku se oli, juu. Se oli se maalivahti täältä. No niin. No niinpä tietysti. En ole sateenkorkki ostelusta puolustaja. No sit me jouduttaisiin jostain muualta se maalivahti kattoo, jos me otetaan tuo Beagle. Grubauer on ihan hyvä maalivahti, joo. Mitäs täällä olisi? Minkälaiset maalivahit täällä on? Tarjota Halakki. Gibson. Hei, Gibson voisi olla. Christopher Gibson, kun tää on vielä sattu olemaan suomalainen. Otetaan, vaihdetaan Gibsoniin toi. Sitten otetaan se... Grubauer... Tästä tullaan tähän Grubauer 82 aloittava. Mikä siellä on tätä... Tota,
Korpisalon potentiaali vaan niinku sanoa sen puolesta sen. Joo, me jätetään se Grubauer nyt ottamatta. Grubauer ottamatta, vaikka se on ihan hyvä, ja me otetaan se Beagle siihen tilalle. Olisiko meidän joukkue nyt siinä? Meillä on edelleen meillä on nyt se 9 puolustajaa. 6 oikeita laitahyökkääjää, 7 vasenta laituria. Täskö meidän saada sieltä yksi pois ja yksi sentteri vielä tilalle? Ketä meillä on? Meillä on maalivahit on kunnossa. Täällä vasemmat laiturit. Matthews, Russell, Helm, Zucker, Grabner, Jaskin, Bouchard. No siis meillä on vasemmalle aika hyvä tilanne mun mielestä noitten perusteella. Kuka sieltä voisi olla? Matthews tai Russell varmaan semmosia, mitkä vois. Tää Anton Russellin mä halusin pitää. Miten, no Boucher on tässä justiinsa, minkälainen kaveri tää oli? Se on top 9 hyökkääjä. Oliko täällä ei ollut keskushyökkääjä oikein? Menga ja Shore. Aika huonoja. Hei mä. Toisaalta mä halusin aika tasapuolisesti noin pelaajat ottaa, että ei sit käy niin, että kun se 2 sentteriä on loukkaantuneena, niin meillä ei oo sit ketään. Nyt me pelotetaan laituria laidassa. Mä luulen, että meidän joukkue on kasassa. Mä en tiedä yhtään minkälainen siitä joukkueesta tulee. Meidän joukkueet on niinku kokoonpano näyttää tältä. Martinez, Vatanen, Zucker, Grabner, McQuaid, Donald, Weirich, Helm, Järnkrug, McKinn, Tierney, Beagle, Matthews, Russell, Braut, Zingel, Kudas, Krüger, Jaskin, Dodgin, Nestrasil, Falk, Pitlick, Boucher, Griffin, Bouillon, Repik. Ja sitten se on Justin Falk. Justin Falk. Mä tykkään Justin Falkista puolustajana, mutta onko se ihan? No en tiedä. No olkoon. Pitää siellä nyt joku olla. Viimeistellään varaustilaisuus. Mä luulen, että kun sitä ei voi kumota sen jälkeen. Sinne meni. Meidän joukkue on varattu. Sillä lähdetään liikenteeseen. Siellä muutamia mielenkiintoisia valintoja tietenkin on. Mutta mä oon ihan tyytyväinen. Jättäkää kommenttikenttään alle, mitä mieltä te ootte. Te ootte meidän varauksista. Mä en lähde tän pidemmälle tätä viemään. Vaan mä jätän tän videon tähän. Painakaa peukkua, tykätkää videoista ja jättäkäähän kommenttikenttää alle, mitä mieltä te olitte tästä ensimmäisestä osasta. Minkälainen joukko me saatiin kasaan? Toki vähän pitkäveteinen tuossa, kun vaan valinnoilla mennään, mutta saadaan vähän sarjalle vähän pituutta. Ensi jaksossa sitten mennään sitten tuonne varaustilaisuuteen, lähdetään sitä vähän kuikuilemaan. Mulla ei ole taas yhtään mitään käsitystä siitäkään. Kun ihan just paketista pelin avasin ja laitoin koneeseen ja rupesin naputtelemaan, mutta tästä on hyvä alkaa ja lähteä jatkaa eteenpäin. Niin palataan seuraavassa jaksossa asialle. Se on TCP taas täällä. Kiitti seurasta. Morjens!